On. Nyt se ottaa ohjelmaa. Äsken se ei ottanut ohjelmaa. Mut ei se haittaa. Mä pistyn sen vähän lähelle myös. Estetään. Piste. Nyt te näette koko pelin. Näet. I'm blessed, it's my moon. Se oli tää. I'm blessed, it's my moon. No, pitääks nyt odottaa? No. Noin. Tiedättekö te missä mä... Noin, nyt te tiedätte. Ei mihän pois. Ei. Näyttää aika tylsältä vaan kattoo mun peliä. No sit mä sain idean, mä teen videota. Pistä kommentti ja sitten sano, onks tää hyvä, että mä pelaan vai pitääks mun tehdä vaan videoita. Ja sitten mä näen, niin sit mä teen pelejä videoita joskus. Mut mä nyt vaikka vähän aikaa voisin, tai en mä tietenkään. Nyt mä teen videota. Nyt on vähän vaikea katsoa videota, kun mä pistän tän tälleen päin, niin ruudun kuva näkyy. Niin pitäis tehdä näin, mut sit mä en näe kameraa. No ihan sama.